tämähän on aika, tämähän on tämmöistä maaseutua. Ei oikein. Jostain kumman syystä. Just sanoa sen. Tää oli ikainen stoppi tässä. Nyt mä tiedänkin, missä voisin kerätä. Siinä viime tasoristus ennen sitä kerran asiaa. Siinä vois käydä. Siinä tulee siinä viimeistä kaarteen sinne. Se kolmiossa niin tulee just siimoseen. Mitä? Niin mun pitää tietää, se pitää... Mä tiedän kyllä. Tiedän kyllä, milloin pitää mennä. Mä tiedän, milloin pitää mennä sinne pömmiin. Tossa on se. No, no, tossa on se. Tällä, jos Hogsmeade taisi tuollaisen paatin. Milloin saa tommosen paatin? Sehän olisi mahtavaa. Tiedätkö mitä veneistä? Vähän. Kun on joku Sondorcher 507, tiedätkö mikä se on? En kyllä sano mitään. Se on rautinveden. Kannattaa kaikki 40 sekkoja, jonka ne sopii. Uhku. Mitä mä tsekata? 14 metriä. 14 metriä. Mä olen myös veneharrasta. Sulla on ikää? Joo, mä menen Finnairia yltääks. Mä saat sinne pyrkimässä? Joo. Sulla on niinku on jo se päämäärä. Joo, ja sitten kun on tehty sitä tarpeeksi, mä menen junapuolitsoon Freja täällä. Siinähän on hyvä, hyvä suunnitelma. Mä menen ajaa itse kaksi. Päästä ei maan niin nolla ja SR2-osalla ja SR1-osalla. Ei, SR1-osalla romutetaan kokonaan, kun on vektroneita. Tiedän kyllä, että niin SR3. SR3-osat tiedän kyllä, että ne tulee Saksalta Siemens. Siemens Vectron. Mutta tiedän, ei SR1, niitä hän ostaa 9. Mut hei, come on, ei kaikki voi romuttaa. Mitä joku ne saa sitä museoa? Ai, onko se... Ajetaanko sen innopeasti poistaa? Mulla on vanhimmat uusi, ne kolme, niiden poistona ymmärrä. Mut uusimmat, mitä rakettiin neuvosta, kun sulla on 85, ne kaksi uusinta. 311, 312, ne on 93 ja 95. Niitä ei kyllä nyt vastas vielä aikaa heti romuttaa. Ei niitä. Ne neuvostoliksi on rakennettu. Neuvostolissa ne 73 ja 76 on rakennettu. Ne on. Ja nyt se Sinteri on uusi peruri. SR1 kyllä tiedän. Niin, mikä se on? Mikä? Mitä sen sarjana on? SR1. Kuten sanoin, Sinteri on sulle. Onko se joku 3087 vai mikä se on? 3001 ja 3012 on numerotus siinä välillä. Niin, kato, se on sarjanumero. Mulla oli se SR1, se ei ole sarjanumero. Tiedän, mä sanoinkin, että se on. Mä oon tullut sarjanumero 3067 ja 3055.
koska osuus olisi alkanut uudestaan. Ja nyt penkitkin heiluu, kun vedään niin kovaa. Thank you.
Tiiän kyllä, tiiän kyllä, milloin, milloin pitää mennä. No näet tässä ne kytyksi. Niin nyt ne, jossain tuossa sillan kohdalla, niin sijoitussa sijaitsi se, jota se ahmaa, jos se suinaa. Joka lopetettiin vaan 81 tähän. Kun ne sanoi menomatkalla, niin 81 loppui. Toukokuun lopussa 81 lakkaisi tätä. Tässä on silta kanssa, pitääkö se nyt mennä? Ei, ei vielä, ei vielä. Kuten sanoin äsken, niin vuonna 81 toukokuun lopussa lakkaisi lätkäliikenne Porvooseen. Sen jälkeen ainoastaan Husoyhdellä sinne on päässyt. Tai autolla, tai bussilla, tai paatilla. Tai vaikka lentokoneella, mutta... Ei ole päässyt. Ai Letskalla, niin Letskalla ei päässyt. Porvoosi ei ole kenttää. Ai niin, ei olekaan. Kyllä meitsi, että ne, meitsi tajus sen, että sinne ei voi lentää. Jos haluamme askeltua, niin no vesitasolla voi kyllä mennä, mutta... Niin. Ei oikein muuta. Mitä se on siltä noin? Tommonen. Nyt me ollaan tässä kilometrillä kuulemassa. Ei ole enää edes 3 kilometriä sinne. Nyt on yksi kilometriä. Noin kaksi. Siellä on joku tie. Nyt kyllä ajaa se sieltä päästä, jos se kone on, kato, kun mä kuulin juttuja, että siinä äänieristys on huono, niin se, kun ajat sillä, niin se kuulo saattaa mennä. Jotain jotenkin tehtyä. Kappas. Kappas vai. Nyt on sitten se muistikortin vaihtoprosessi.